Onko kisailijat valmiina kaikki? Joo! Paikoillanne valmiit. Kisa kello 30 minuuttia lähtenyt käyntiin ja siis tää on jotenkin, tää on uskomatonta olla täällä Joensuussa tänään, koska tää on siis hurmoksellista. Meillä on kisaajat niin liekeissä tällä hetkellä, että tuntuu, että eivät pyksyissä pysy. Aha, katsotaan mitä kaikkea sieltä tuli, eli käsidesiä, aurinkolasit. Oi, hieno grillimaisteri. Pyyheliina. Toi on hyvä. Tietysti Essu. Oma taas Essu. No, grillimaisteri Essu, niin kuin pitää ollakin. Ja grillimaisteri paita. Laittaisi paita päälle. Niin, ja lippis. Grillimaisterikiertueella ei ole missään vaiheessa pekoneissa säästelty. Niin sanotut legendaariset Roope Rehbinderinkin ylistämät sienipekonihässäkät. Joo, toi pekonin käännetty herkku sieni. Sen klassisemmaksi ei enää voi mennä. Tuossa hetkinen mun laskujen mukaan grillimaisterikiertojen urani aikana on maistanut 732 erilaista pekonin käännettyä herkkusientä. Ja tosiaan niin kuin vinkiksi tähänkin grilli numero 6, että nyt täytyy olla jotain tosi spesiaalia siinä grilliherkkusienissä, että ylitetään nämä 700 aikaisempaa ylitystä. Mutta tosiaan hyvä perinteinen lisuke. Aha, se on nature. Okei, no se on uutta. Se on uutta. Mutta tuossa Joonilla katselin vähän, että siellä on kameroita, kannustusjoukot, videoi. Herralla itsellään on GoPro action-kamera tossa noin. Ja tää Jounin grillailu tullaan kyllä dokumentoimaan todella tarkasti. Meidän kovimman joukossa semifinaalissa erittäin hyvää toimintaa. Sieltäpä tulee sitten mies ja liha. Nyt on Jouni toimittaa annoksensa ja siinä myöskin kamerat viuhuu. Jos on pyytänyt tähän viereemme, niin kerro ihmeessä, että mitä sä oot valmistanut? Otetaan itse asiassa tässä ihan selvimallista kuvaa. No otetaan, joo. Siinä on lankkupihviä, niin kuin piti olla. Mulle tuntematon, en ole sitä juuri tehnyt. Ja sitten tein sitä kahdella tavalla. Eli toinen tapa vartaassa pienempinä palasina ja sitten isompana lankkuna. Ja pahdoin sitten tuolta paprikkaa ja tein tomaattisalaatin. Vähän punasipulia ja tietysti ne pakolliset herkkusiini ja pekoni. Mutta vähän eri tavalla nyt se pekonin paisto oikein hapeaksi ja herkkusiini pilkoin sinne. Vähän niin kuin salaatin omaisena. Siinä kuultiin nyt kommentit. Mä voin toimia sun YouTube-kanavan kuvaajana tässä samalla. Okay. Otetaan näin, niin saat hyvää materiaalia YouTubeen. Ja nyt Roope Rehbinder kertoo samalla, että miten tämä annos toimii. Joo, tuossa Jouni sanoi, että pakollinen herkkusienen pekoni, niin Jouni kerros, että ei ole pakolliset, mutta kyllä se totta on, toimii ihan ne. Ja ehkä annoksen kohokohta oli tässä, että kerkesi grilliruokaa vetämään, ja toi tomaattisipulisalaatti oli todella hyvä ja raikas. Toimi tässä erittäin hyvin, samoin paprikat on täydellisesti tehty, niissä on poltettu nahat pois ja hyvä grillin maku. Molemmat lihat sekä varasmuodossa että pihvinä paistettu, niin todella hyvä kypsyä. Kyllä näkee, että Jouni on ruokaa aiemmin tehnyt.
No niin, ja Lehikoisen Esa kertoo seuraavat kommentit nyt sitten tästä Joulin annoksesta. No joo, kyllä oli sopivan raikas annos ja tuommoinen itse se salaatti tuo oli hyvä ja liha siihen, kyllä se aina toimii, jos liha varsinkin on tehty hyvin. No niin, siitä YouTube-kanavalle materiaalia, että kamera messiin ja annos myöskin ja jäädään jännittämään, että mennäänkö tuolla myöskin sen viralin tänään. Ja sieltä tulee meillä vielä. Niin hyvä meininki, just semmonen grillimaisteri pöhinä tuossa porukan keskeen, että niinku ihan ottaisi yleensä tämän aplodit kaikille kisaajille. Ja todella laadukasta, hyvää grilliruokaa saatiin tuosta maistella ja tota, siinä oli montakin kisaajaa, jotka mun mielestä olisi ollut ansainnut jatkopaikan, mutta vaan 4 pystyttiin laittaa eteenpäin ja päästiin yhteisymmärrykseen näistä 4 ja jos siellä kisaajat on valmiina kuulemaan tuomion, niin täältä pesee. Eli Joensuun semifinaalissa nähdään iltapäivällä grillistä numero 3, Sari. Sari oli kisaajalta vakuutti välittömästi. Sarin annossa ei jättänyt paljon kysyttävää ja oli ilmi selvää, että tämä nainen tullaan näkemään tämän semifinaalissa. Tervetuloa! Ja kilpailun musta hevonen, joka laukkasi aitojen yli viime sekunneilla grilli 4, Jaan. Jaan! Kato, nyt jos kamerat löytää miehen, tuolla on onnellinen mies. Koko grillimaisteri kiertueen energisin kaveri tullaan näkemään energiansa kanssa myöskin semifinaalissa. Loistavaa. Ja niin lähtee jatkoon myös grilli numero 5, Risto. Risto! Tervetuloa sieltä nurkkauksesta. Huikeeta meininkiä ja ei muuta kuin jatkoa. Ja grillistä numero 6, Jouni. Tervetuloa Jouni myöskin. Meidän YouTube-tähti Jouni. Pääset tekemään lisää YouTube-materiaalia nyt sitten tuota semifinaalissa. Hei, paljon onnea kaikille, jotka pääsevät jatkoon ja haluan muistuttaa, että joka ikinen kisaaja lift up the hands and scream when we sing power to the poor and we open the door to the world with our fists raised high. We're gonna fight till we die. We're gonna fight till we die. We're gonna fight till we die puhuttiin, niin hän on siis Roope Rebinder, meidän pääkokkimme. Morjesta Roope, ja mikä meininki? Erittäin hyvä meininki. Ule, kiitos. Mä en oo tänään pääkokki. Mä oon vaan taas kesäduunissa täällä maistelemassa ruokia ja herra isä sentään, mitä ruokia onkin tänään saatu maistella täällä Joensuussa. Siis erittäin kova taso ollut tässä 2 kartintaerässä ja odotan todella innolla tämän finaalierää. Näin on, esitellään ihan kohta, että mikä on pakollinen pääraaikaanne tähän semifinaali erään ja se on tällä hetkellä itse asiassa Roopen kainalossa. Pidetään siis vielä vähän aikaa vielä. Tämä on se ainoa pakollinen raaka-aine, Roope. Joo, eli kisat on varmaan siellä valmiina. Vielä sen verran yleisöllä kerrottakaa, että kisailla on ollut etukäteen tieto, että 6 eri grillimaisteriperheen tuotetta on mahdollista osua kohdalle näissä karsintaerissä ja tässä semifinaalissa. Ja täällä semifinaalin pääraakaine on grillimaisteri porsaan sisäfilee. Paljon klassisempaa grillituotetta ei varmaan löydy, mutta samaan aikaan tämä on ikään kuin helppo, mutta haastava raaka-aine ja tästä voi tehdä aivan mitä vaan. Et mä erittäin mielenkiinnolla odotan kisaajan suorituksia. Me nähtiin niin persoonallista ruokaa kuin ihan suuria persoonia noissa alkuerissä, että tästä saattaa syntyä näiden kisaajien käsissä mitä vaan. Eli tänään grillataan siis possua semifinaalissa, ja kun mainitsin, että muutamia muuttuneita sääntöjä, niin sääntömuutokset on oikeastaan se, että kun alkuerissä kellossa on 30 minuuttia,
Ja sitten aina grillistä numero yksi lähtien lähdetään ruokaa palauttamaan ja se on kaikki nämä grillivalintastrategiat ja muut. Että jos on vikassa grillissä, niin sitten on grillausaikaa enemmän ja niin edelleen. Kaikki tämä poistuu, kun ollaan semifinaalissa. Homma tulee muuttuu niin, että kisakellossa on 45 minuuttia, joka on siis maksimi grillausaika. Ja siinä vaiheessa, kun mittarissa tai oikeastaan tuossa kisakellossa on 20 minuuttia jäljellä, grillaajat saavat oman tahtonsa mukaisesti palauttaa ruoan tai olla palauttamatta. Eli käytännössä siinä vaiheessa voisit alkaa tuomaan ruokaa. Jos kokee, että tarvitsee enemmän aikaa grillaukseen, niin sen ajan voi käyttää, mutta kuitenkin maksimissaan 45 minuuttia. Joten siis kisagrillin valinnalla ei enää semifinaalissa ole minkään valtakunnan merkitystä. Täällä on rutkasti hyvin mielenkiintoisia kisaajia tällä hetkellä meidän kisagrilleillä. Jos katsotaan esimerkiksi tuonne ihan vihon viimeiseen kisagrilliin, eli grilli numero 8, niin siellähän on siis paikallinen YouTube-tähti, Jouni, jolla on todellinen multikamerasysteemi tällä hetkellä. Siellä tulee kaikista mahdollisista kuvakulmista. Video kuvaa hänen grillaussuorituksestaan ja käydään myöskin meidän Jounin kanssa sitten vähän juttelemassa, että mikä on se resepti, millä lähdetään voittoon. Oishan se aika makea omalle YouTube-kanavalle saada kuvamateriaalia siitä, kun voitetaan koko Joensuun kilpailu, mutta se selviää vasta tämän erän jälkeen. Sitten meiltä löytyy grillilta numero 5, meiltä löytyy Vladimir, joka erityisesti häikäisi Roope Rehbinderin lihan käsitteli taidoillaan. Hän siis hieroi ribaisteikin. Hei, katsokaapas muuten näytölle, 21 minuuttia on jäljellä ja reilu minuutti, niin sen jälkeen kilpailijat halutessaan saavat palauttaa jo annoksensa. Ei ole pakko, mutta voi. Eli siis jos tuntuu, että on valmista, niin minuutin päästä pystyt annoksesi tuomaan. Nyt käydään tutustumassa nopeasti YouTube-tähti Jounin grille, jossa myöskin monella kameralla kuvataan meininkejä. Mitä sulla on, Jouni, tulossa? Porsan sisäpilettäminen sinne. Sä meinasit sen pakollisen raaka-aineen siinä pyörällä. Joo, teen hampurilaisia niistä, eli en hilena ja sitten tuommoista varrassysteemiä. Ja kastikkeet sitten tuolta kermassa paistettua voita. Kermassa paistettua voita kuulostaa hyvältä. Sydän- ja verisuonitautiliitto suosittelee. Kollegani Merituuli on sanonut, että ei voi mennä pieleen. Ilmeisesti viittaa siihen, että jos tarpeeksi voitaa kermaa, niin sehän on tämmöinen klassinen lausahdus, että voi vaikka rautanauloja laittaa, jos on tarpeeksi kermaa ja voita. Ja kisakellossa on nyt 20 minuuttia jäljellä. Se tarkoittaa sitä, että kisaajat voivat halutessaan palauttaa ruokansa. Maksimissaan kisa-aikaa on 20 minuuttia siis. Mutta Roopen sanat kannattaa pitää mielessä, eli älkää jättäkö grillausta viime tinkaan, nimittäin joka ikisellä kiertuepaikkakunnalla on käynyt niin, että on se ikävä jono tossa sitten, ja se on ikävää, kun oma grillisapuska siellä jonossa kylmettyy, niin se, kuka ensimmäisenä pystyy annoksensa tuomaan tuomariston eteen, tulee olemaan etulyöntiasemassa, joten älkää hosuko, mutta pitäkää kiirettä.
sieltä mies, joka on YouTubessa. Ja täältä myöskin meininkejä sitten. Ja tota, nyt sitten burgerit on tullut meidän eteen. Tuppas tähän viereen ja nyt, koska meillä on aikaa tässä ihan hyvin, ei näy vielä ketään jonossa, niin heitäpäs vielä ihan törkeä mainos siitä sun omasta YouTube-kanavasta. Eli mikä se nimi oli? Jonets63. Jonets63 siellä. Onko se tämmönen kokkaukseen keskittyvä kanava vai enemmän lifestyle? Aika paljon kokkainen ja ihan kaikkea laidasta laittaa, että ajatuksia heitän sinne, mitä nyt sattuu mieleen tulemaan. Musta on ensinnäkin, ennen kuin mennään tuohon ruokaan, niin upeeta, että myöskin niin rutkasti aikuisia puolella olevat ihmiset löytää YouTubettamisen, koska sehän mielletään hirveästi nuoria hommaksi. Musta on upeeta, että teet sitä. Musta on ensinnäkin, ennen kuin mennään tuohon ruokaan, niin upeeta, että myöskin niin rutkasti aikuisia puolella olevat ihmiset löytää YouTubettamisen. Koska sehän mielletään hirveästi nuoria hommaksi, musta on upeeta, että teet sitä mitä. Mutta ei, nyt keskitytään ruokaan. Siinä on selkeästi burgerit, mutta kerro vähän, että mitä kaikkea tuossa on. Ja kerro myöskin, että missä on yllätysraaka-aine. Yllätysraaka-aine on tuossa saslikin lihassa. Eli sinne laitoin marinaadiin sitä turkin pippuria. Toivottavasti en maistu liikaa, ei sitä paljon mennyt sinne. Mutta burgerit tein sitten, ei burgerkastikkeita tuolla ollut oikein. En ainakaan hoksannut, niin laitoin sitten sitä voissa paistettua kermaa kastikkeeksi, niin se pitäisi toimia. Joo, kyllä tosiaan saa sillä ainakin rasvasuutta burgeriin, mutta ehkä vähän enemmän makuja kaavannut siihen. Mehukas toki. Ja sitten toi varras, mä yritin hakea sitä salmiakkiä, siellä varmasti sitä on, mutta ehkä olisi kaivannut pikkasen enemmän esille. Se, vähän niin kuin se koko yllätysraaka-aineen pointti oli se, että sitä jotenkin hienosti innovatiivisesti osaisi yhyttää tuohon annokseen. Se oli vähän niin kuin päälle liimattu ilman, että se edes sieltä oikein maistuu, että pikkasen siihen suuntaan, niin kun puhutaan nyt semifinaalista kuitenkin, niin joutuu vähän antaa tämmöistä negatiivista palautetta. Muutenhan annos on tosi hyvä kyllä. Esa, miten sulle toimi? No, annos oli monipuolinen ja burgeri olisi vähän potkuu jollain tavalla, että ehkä eri kastike tai johonkin muuhun sopii tuo kyseinen kastike, mutta muuten oli rapea ja maittava ja liha tehty hyvin. Ei muuta kuin Jouni, annos mukaan ja voit nauttia sen siellä itse ja paljon tsemppiä arviointiin. Painotan vielä, että 3 kisaajaa teistä 8 tullaan palkitsemaan mitalleen ja kultaisen mitallin saava henkilö lähtee Helsinkiin osallistumaan grillimaisterin finaaliin. Koko grillimaisterikiertueen voittaja voittaa 10 000 euron pääpalkinnon. Myöskin kakkos- ja kolmos sijalle tulleille lähtee muikeita palkintoja. Ja täällä jokainen kisaaja saa Lidlin lahjakortin, tuli voittoa tai ei. Ja sitten sokerina pohjalla on tänään Roope Rebinnerin villikorttioptio. Se, että käyttääkö hän sen, niin se kuullaan myöhemmin. Mutta nyt Roope, tietysti pöydän siivous, sehän on tässä suoritettava. Eihän sitä muuta voi voittajaa julkistaa, ellei ole pöytä siistinä. Ja sitten sä varmaan pystyt ottamaan niin sanotusti homman haltuun ja aloittamaan pronssisesta mitallista. Ja perustelut edellä mennään sitten siihen, että ketkä täältä mitallit kaulassa lähtee. Mä mennä sieltä niin vaatii kisaajilta uusinta annokset, koska mä en älynyt syödä tarpeeksi. Mä ruoan ajaa 5 tuntia Helsinkiin täältä tai siitä vähän pidemmällekin vielä. Niin mitä tahansa näistä annoksista mä olisin syönyt lisää. Aivan pimeen hyvä taso täällä Joensuussa, siis aivan käsittämätön. Et nyt otetaan nyt aplodit näille finaalistille. Ihan mieletöntä ruokaa. Tää ikävä kyllä teki meidän tuomariston työ myös niin kuin erittäin hankalaksi yrittää saada nämä grillaajat jotakuinkin niin kuin arvojärjestykseen. Ja muille kisaille tiedoksi, tämähän on tuomarin laji.
Eli pitää tietää, että oikeat tili, tuomaristolla on aamat mielipiteet, että älkää hermostuko siitä, jos te ette ole pärjännyt. Nämä on makukysymyksiä. Mutta päästiin sitten kuitenkin loppuviimeksi samoille linjoille. Ja täällä Joensuussa pronssimitalin ja kolmannen sijan arvoisesti grillimaisteri 2018 kiertona grillasi grillinumero 7 Jaan. Jaan! Mies tuli ensimmäisen karsinta erään minuutin varoajalla. Ei ole pulssi laskenut alle 200 sitten sen, mitä startattiin puolelta päiviin. Ja edelleen vaan, kattokaa miehen virtaa. Mutta se näkyy myös ruuassa, siinä oli tosiaan erittäin hienoja komponentteja, vahtavia makuja. Että vaikea uskoa tuommoisesta sähköjäniksestä. Ei muuta kuin Jani muuten siihen keskelle lavaa jää siihen, kaikki mitalisaajat jäävät siihen keskelle lavaa. Ja onneksi olkoon Jaan ansaittu pronssimitalli. Ehdottomasti. Ja sitten hopeisen mitalin, eli toisen sijaan täällä Joensuun semifinaalissa grillasi itselleen grilli numero 3 Sari. Sari! Tervetuloa hakemaan hopeinen mitalli. Nimi, jonka suoritus oli läpi päivän huikeata katsottavaa. Iloisella ilmeellä ja iloisella mielellä vedettiin päivä läpi. Kyllä, maut erittäin hyviä. Varsinkin tässä finaaliannoksessa niin oli ehkä melkein jopa finaalin mehevin possu vartaessa. Kahdella eri kastikkeella. Siellä oli hienosti integroitu tämä yllätysraaka-aine salmiakki siihen Greenfest-pohjaiseen kastikkeeseen. Toimi todella hyvin siellä. No niin, ja nythän meillä on jäljellä vielä yksi mitalli, joka on kaikista kirkkain. Mitalli, joka oikeuttaa pääsyn Helsingin grillimaisterin finaaliin. Toi mitalli oikeuttaa pääsyn kilpailemaan 10 000 eurosta. Se, että käyttääkö Roope tänään villikorttioptioon, se lähettää toisenkin kilpailijan finaaliin, selvii myöhemmin. Mutta nyt, millä perustein on tänään palkittu kultamitalin saaja? No, se ihan siis uskomatonta ruoanlaittoa alusta loppuun. Heti ensimmäistä karsintaerän veitsen leikkuusta lähtien näki, että nyt ollaan tosi kyseessä lähdetty tähän leikkiin. Ja vähän niin kuin leikkimielinen kisahan tämä grillimaisterikilpailu on siinä mielessä, että täällä on ammattilaisia amatöörejä. Edelleenkään en usko selityksiä. Eli grilli numero 4, Joensuun Emma. Emma on voittanut kultaa! Voi olla vain yksi paras, ja se on Emma tänään. Kultamitali lähtee, ja myöskin Emma lähtee edustamaan Joensuuta suureen grillausfinaaliin Helsingissä ensimmäinen päivä heinäkuuta. Minä vaadin päästä myöskin osingoille yhdestä halauksesta. Kyllä, onneksi olkoon, huikeeta suoritusta. Joo, oli ihan mieletöntä sanoa aikaisemmin. En tiedä, mitä Emma tekee työkseen, jos ei. Hän on vähintään kuin ydinfyysikko pelastamassa maapalloa, niin vaihda ammattia ja ryhdy kokiksi.